Tästä vielä selvitään, mutta tässä vaiheessa toivoisin, että jos tämä olisi tosi tilanne, että apu tulisi pikkusen nopeasti jo paikalle. Hypotermia-testi edessä, mitkä fiilikset? No vesi näyttää lämpöiseltä. Jäät on lähtenyt just tuossa vähän rannoilla on jäitä vielä. Hyvällä meiningillä. Jännittääkö joku? Ei mua oikeastaan jännitä, toi on mulle kuitenkin suht tuttua juttua, mutta kyllä siellä kylmä tulee ja kyllä siellä varmaan elintoiminnot vähän kärsii. Syksyn jälkeen oli selkeästi huomas sokkireaktion hengityksessä, että rupesi haukkoa ilmaa. Nyt se on tasaantunut, mutta pikkuhiljaa rupeaa tuntua raajoissa, sormissa, varpaissa. Kylmä tunne rupeaa jäätää, rupeaa pistelee, tuntuu pientä kipua jo tässä vaiheessa. Ei ole mitään kelluttavaa lisää muuta kuin vaatettu. Marko, mene ihan selälle siihen, avaat kädet ja jalat. Huomaa selkeästi ja kelluttavaa. Mitään mukana, joutuu tekemään töitä, vaikka vaatteet hieman auttaa, mutta joutuu avaamaan raajoja, joutuu ottaa noin kainalot, haarat auki, niin jäähtyminen on selkeästi niin kuin pahempaa ja lihasvärinää on ihan selkeästi päällä ja kyllä niin kuin varpaat, sormet on aivan turtana jo tässä vaiheessa. Ja koordinaatio rupeaa heikkenemään ihan selkeästi jo tässä vaiheessa, mutta ei mitään hätää. Tästä vielä selvitään, mutta tässä vaiheessa toivoisin, että jos tämä olisi tosi tilanne, että apu tulisi pikkusen nopeasti jo paikalle. Marko! Ihan koordinaatio se kasi, eikä ote ei pidä purista. Kyllä tuntee sen, että ei sormissa ei ole mitään voimaa. Ja 12 minuuttia on sitä jo vittu. Puheen kohtaminen vielä onnistuu, mutta kyllä tämä kroppa on vähän tästä pientä tärinää koko ajan ja jäähtyminen jatkuu koko ajan. Hyvä. Ja nyt on lähdettävä lämmössä. Yes. Ja Markolla fiiliksi. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa. Hirveä tärinä päällä vielä. Tämä jatkuu. Näkeehän tämä, että ei tämä enää kovin helppo ottaa. Saatko hyvin tärinet esiin sieltä? Nyt kun on liikkunut vähän tässä, niin rupeaa pikkuhiljaa palautuu tuntosormi. Tuolla näkee sen, että paljon on ollut vedessä, mutta joutui koko aika tekemään työtä. Ja sitten kun koko aika joudut tekemään työtä, niin sulla oli koko aika jalat ja kädet auki ja hyvin voimakasta värinää edelleen huomaa. Ja jälkijähtymys tuli aika todella voimakas jälkijähtyminen nyt huomaa, että nyt kun sä nousit vedestä pois vielä, niin lähti vielä veri kiertämään ja nyt sun on koko kroppa kylmä. Selkeästi näkee. Joo, laituri nyt on suorituksen jälkeen, niin se oli tosi niin kuin kova. Että se tuuli, mikä tuossa on, että miettii sitä, että jos tuolta jäistä pääset niin kuin nousee ylös, niin lämpöisiä on vielä pelastunut. Lämpöisiä pitää päästä, se on niin kuin ihan fakta. Hypotesti ohi tosiaan, tuossa läträttiin mitään, siinä meni suurin piirtein vartti tuolla vedessä ja sen jälkeen nousti ylös laiturille. Laiturilla on aika karseet olosuhteet, eli jäähtyminen jatkui siinä kyllä tosi paljon siinä tuulessa. Tuulessa, että se ei suinkaan loppunut sinne veteen, mikä sekin oli aika kylmää jäitteen sijassa. Se oli minuutista kiinni jo se, että ei niin kuin sormet eikä kädet toimi. Että ensimmäisenä sillä reaktiot oli ihan selkeästi tuolla vedessäkin se, että mä rupes sormet kangistuu ja varpaissa tuntuu kipua, eli raajoista lähtee se kivun tunne. Ja sitten rupeaa tulee se lihastarina siellä, niin sitä kautta kyllä se toimintakyky aika nopeasti heikkenee siellä vedessä. Tuossa nyt tuo vartti, kun oltiin suurin piirtein, niin kyllä se aikamaksimi on tuommoisessa nolla-asteessa vedessä, että sieltä mitään tikapuita pitkin pystyy kiipeä ylös. No kyllä tässä, kun turvallisuusvinkkejä rupeaa jakamaan, niin kannattaa varustautua. Se varustautuminen on ensimmäinen siellä.